Morjesta, morjesta. Jatketaan Dead Rising 2 pitkästä aikaa. No, joo, chat tulee mukaan. Juu, hoida säänä. Let's get going. Oi. Tää tota... No tätäkö hetken pelaillu. Niin. No joo. Ui saatana. Mä haluaisin tuohon haulikon kanssa, se olisi ihan kiva olla ne osa. Moottorisaha. Oi saatana. Mä tulen. No mitä vittua sä Rebekka jäät jalkoihin vittu? No mennään sitten saatana. Run bitch. No vittu jääkö tuohon? Oh shit. Ei! Sori, jos tää mun selostus menee vähän vikaa. Mä olin eilen radalla ja pieni rapeli tässä nyt sattuu ole. Ja kurkko on nyt aivan paskana. Tunnu Rebekka helvettiin sieltä. No niin justiin. Mihin toi chat jäi? Voi helvetti. No niin, tule nyt sieltä. Vittu kun kaikki saa aina itse tehdä näistä, te mitä. Tulkaa nyt. No hyvä juttu. Mennään. Run, bitches. Oho. Ai saatana. Nyt vedetään aika viimeisiä. Nyt voisin tosiaan ottaa sitä safkaa. No. Nice ass. Joo. Voisi joku hienommat vaatteet hommata tässä tilalle kohta. Heti kun kerkeä, sori tää mun röyhtää. Ruokaa! No niin, nyt ruvetaan mätki. Perkele. Näinkö mä oikein, mutta tossa on haulikko maassa. No! Ai. Vittu. Mennään. Ei vittu, mä tarvin safkaa. Ei, tuossa kauppa. Baseball cap. Eikö näitä tirpaitoja saa? Saa näköjään. No niin, hyvä homma. Ruokaa mä voisin ottaa. Perkele. Nyt pitää mennä. Ei vittu! Mä en kuola.
Eiks täällä on vittu ruokaa ollenkaan? Saaks täältä mitään hienoa? Tirautit. Aa. Tää on aika nais. Noni. Mennään. Ovi kiinni. No, close. Hyvä homma. Ota snäkki. Syö se. Löytyyköhän täältä mitään ruokaa? Mistä saisi vähän enemmän healthia? No otetaan vodka. No niin, ja mennään. Tsekataan tää vielä nopein. Oi, sori, mennään. No niin. Nice ass. You've got some interesting skills for a reporter. I won. Ever got an award playing by the rules, Chuck? Oh, baby. Damn it! There's nothing here that we can use. Everything's been destroyed. Check this out. No zombie did that. There might not be anything here to clear your name, but it definitely proves someone's covering up what really happened. You believe me now? Let's just say I'm intrigued. What is it? What's wrong? It's Sullivan. He saw you on the TV. You better get back here. He's threatening to kick Katie out. I'm on my way. Oh, shit. Wait, who is that? Stacy. Forsythe. The leader of Cure? I guess. I'll meet you there. Oh, cool. This just gets better and better. Nulleri. Who's that girl? Di-di-di-di. No. Let's roll, boys. Ai, mut hei, vittu, onks tuolla huoneessa nyt jotain, kun siellä voi käydä? Pakko kai täällä jotain on ollut. Noni, hyvä homma. Boostia. Tää on pistoolikin. Joo, lähetään vaan meneen täältä. No joopa joo. No vittu, ota nyt se ase mukaan. Se oli siinä. No niin, chat. Ei ku mihin vittu mun pitää mennä. Siellä nyt on. No jiihaa vaan itelläs. Kauhea jano. Amerikaana kasino. Let's roll, boys. Menkää nyt helvettiin edestä. Toinen puoli. Vitsi, tässä on hyvät nämä musiikit. Mennään.
Mikä täällä nyt pitää mennä? Mikä vitun norsu tuolla? Oi vittu! En mä tätä vittu pelaa. Mennään nyt vaan tehtävässä eteenpäin. Mikä siinä on, kun ei teho? Mm-hmm. Joo vai joo? Siltä jää pistooli, mutta jääkööt. Liiku. Onks tää miakka? Broadsword. Juu, tää ei oo puumiakka ilmeisesti. Niinku välillä puumiakkoja sattuu löytyy. Tää on ihan... Ei takama. Royal Flash Plaza. Löytyyköhän noita pelastettavia sitten yhtään matkan varrelta? Tuolla. Freimit vähän laski. Tota asukokonaisuutta mä en halua kyllä käyttää. Vaikka se olisi hauska, mutta ei. No mikä siellä nyt on? Noni. Joo. Onks tuo sen, ton äijän akka? Vittu tää lagaa. Joo. No mitä tää nyt? Lähetään safe house. Niin nyt lähetään. Level up, tulkaa. Tulkaa nyt.